Tervehdys ja tervetuloa taas Vilin vastaanotolle. Tänään vähän tutkitaan, mitä tuo iso päivitys piti sisällään. Mitä en ole päässyt vielä katsoon kunnolla. Mutta katsotaan nopeasti suurin piirtein, niin tähän sitten keritään myöhemminkin katsoa lisää. Ja enitenhän tietenkin minua ainakin kiinnostaa tankit, että mitä kaikkea uutta on tullut. Ja katsotaan toi USA. USAlle on top tieriin tullut tänne harsoiva survivability test vehicle lightweight light tank. Ja aika nätti. Veikkaan, että kohtuu nopea. Max speed 83 kilsaa tunnissa, mutta se, että reload rate 1.5. 1,5 sekkaa latausaika. Ja katsotaan sitten, millä se armori on ihan perus shittiä. Mutta minkä takia siinä lukee, mitä siinä luki? Mennäkkaas nyt. High survivability, eli varmaan johtuen siitä, että kun no armor is best armor, ja täällä on paljon tilaa osua, niin varmaan siihen nähden ajatellen, niin itse asiassa täällähän on homogeneous armoria ympärinsä tätä, tämähän saattaa ollakin aika kestävä. Ja sitten taas kyljet on ihan pehmeät, että sieltä vaan niin kuin paiskoo läpi. Ja ensimmäistä kertaa mä näen, että täällä on spaced armoria takanakin. Oho! Täällähän voi itse asiassa, täällä on tietysti välilevykki. Tätäkin täytyykin päästä kokeilemaan jossain vaiheessa. Tähän näyttääkin mielenkiintoiselta. Katsotaan sitten vielä toi modifikaatiot. Perusammus, dartti 337. Joo. Hiittafässää. Mutta se mitä tää nyt ei kerro, niin tää on varmaan taas semmonen rummullinen automaatti. Eli pystyy ampuun niin varmaan jonkun taas 9 kertaa. First stage ammo stovake. Mä veikkaan, että tää tarkoittaa sitä, että siellä 14 ammusta pystyy ampumaan, jonka jälkeen se rupee uudelleen lataa. Mehän täytyy kokeilla sitä. Mennään eteenpäin, niin ne jäädä tähän heti kiinni. Se näyttäisi olevan USA:lta ainut, mikä on tullut tankeista. Saksalle oli tullut yksi tankki lisää, ja se on M48 Super. Eli tuosta M48A2, niin superversio. Laitoin sen heti grindaukseen, siinä on nämä jotain lisäarmoria. Komposiittiarmoria. Voi olla kans mielenkiintoinen. Veikkaan, että taas sitten itse kyljet imee aika hyvin, joo. Tuot on vahvistettu. Lower glaze täältä menee kaikki läpi, mutta jos pitää ton piilossa, niin se toi vaikuttaa hyvältä. Tässä oli latausnopeus on paljon parempi. Max speed 56 kilsaa tunnissa. Verrattuna tähän. Miten mä saan tän nyt näkyviin?
Noin. No, tässä on sama tää ongelma. Mut siinä oli sitten tosiaan se lisäarmori. 7.9. Ei niin kauheasti ole eroa, mutta Herr Oberst oli testannut sitä ja sanoi, että se on paljon kätevämmin liikkuu ja toimii kuin se superi kuin tämä normaali. Muuta Saksalle sitten ei ole tullutkaan, että harmi. Venäjälle yksi ainoa on tullut ja tämä on ihan kamala vehje. Armoria tietenkään ei ole yhtään. Todennäköisesti jos tohon osuu, niin koko paska räjähtää, mutta tää on niin korkealla nämä ohjukset, että tämän pystyy ajaan johonkin kuoppaan ja ammuskella sieltä. Mun käsittääkseni tää on tarkoitettu niin kuin antitankki, veikkaisin. Joo, antitank missile carrier. Mutta täällä varmasti pystyy tuolla ohjuksilla ampuun ihan koneitakin tai helikoptereita tässä tapauksessa. Väärä nappi. Oh. Koska, katsokaa tätä. Läpäisy 1200 milliä. Koko niin kuin alueella, siis etäisyysalueella ja firing range 6 kilometriä. Niin tää on ihan älytö. 4 kiloa räjähdysmassaa. Niin tällä pystyy 6 kilometriin ampuun tankin, kopterin kuin kopterin kaikki. Tää on aivan järkyttävä. Tandem charge. Et kyllä tämmösiä, kato, sitten tulee Gaijin Venäjällä. No, mennään eteenpäin. T-kansalle on tullut Stuart 1, Stuart 3. Ei kiinnosta. Ja sitten on Challenger 2 tullut tänne top rankkiin. Ja se, mikä on taas tyypillistä, niin eihän näillä englantilaisilla, niin näillä ei nää kudit on mitään, ei näillä tee mitään näillä vehkeillä. 471 läpäisy. No ehkä jo näin päivänä tohtorikin pääsee kokeilemaan. Japani. Jeben. Siinä on tullut Type 93. Tää on Humvee. Tää ainakin näyttäisi, että tää on Humvee. Ja siinä on lasertähtäimet. Veikkaisin, että tällä optiikkasaitsilla nyt pitäisi pystyä sitten saamaan kiinnikin. Eli tää on surface to air, eli maasta ilmaan ohjuksia, eli ilmatorjuntaa. Katsotaan se ohjus. 1000 metriä sekunnissa, 77 kiloa painaa per ohjus. Explosive 450 grammaa, aika pienet räjähteet, mutta kyllä Makki ykköstä lentää karkaavaa kodetta tuolla ei kiinni saa, jos on suihkarista kysymys. Mutta mielenkiintoinen ja ihan kivan näköinen, näitä varmaan tulee sitten lisää. Tämä ei ole varmaan sitten ainoa ihmettä. USAlle ei tullut tämmöstä. Kiina. Siinä on tullut tuommoinen virvelvindi ja jonkun muun sekoitus. Ja sitten on premiumi tullut. T692G. Tää on näitä venäläisvaunun tyyppisiä. Tai samalla mallilla tehty. Siinä on vaan noin Explosive Reactive Armory.
Joo. Lisää vastuksia tohtorille. Italia. Tämä oli harmillista. Italialla on tämä tullut vaunia, kyllä, mutta kaikki on tullut tänne niin kuin Loutieriin, eli täällä on 3.7 pattern ratingiin tullut Carro Medio M4 Hybrid Premiumiin. Sitten on tullut M3A3, M24, tämä on Amerikan puusta, M4A4 amerikkalainen, M18 amerikkalainen, Sherman WC amerikkalainen. Ja mitään omalaatusta uutta ei ole tullut. Harmi sinänsä. Ranskalle D2. Mä mietin, että tämähän voisi olla, jos terrieri ja pissis, ne on niin kuin omassa räkissä, niin tämä voi olla alemmassa 1.3 aika kova, jos se S35 ja taas millainen tää on. Armor. 40 milliä, 40 milliä. Tää voi olla muuten omassa battle ratingissään aika kova. Ja no jos sitä tonne ampuu, niin se kuolee heti tai kaulaa. Tai tohon. Mut toi täytyy kans päästä kokeilemaan. Se on ihan mielenkiintoinen vehje. Muuta sitten taas niin kuin sama Ranskallekin, niin M4A4 amerikkalainen, AMX13 M24 niin kuin modifikaatio M24:stä ranskalaisten omalla alustalla, ja mitään ei ole tullut tänne. Ruotsi. STRF 9058. Antitankki. Kyllä täällä niin kuin varmaan sitten pystyy koneitakin taas ampuu, mutta light vehicle. Mä veikkaan aika nopeeta. No 70 menee aika hyvä. Reloading rate 0.3 sekkaa. Se varmaan on tota, katsotaan millä ammuksilla. Oho. Oho. Oho, toi olisi sitten toi M90 HVT, niin tota ilmatorjuntaa, mutta kyllä tällä jos 143 milliä läpäisy, vaikka ei se läpäise paljon, mutta jos sä pystyt niitä paukuttaa koko aika peräkanaa, niin ei se hyvää tee, siis niinku tunnu hyvältä kellekään. Mistäs mä nyt näin sitten sen? Mennään tuota siihen X-rayhin ja First Takes Ammo Stocks 24. What? Testataas nyt sitten tätä. Eihän me päästä testaamaan tätä. Miksei? No, jossain vaiheessa päästään testaamaan kokeilla, mutta tota, katsotaan nyt täältä sitten, no ennen kuin testataan tuota HSTV:tä, niin katsotaan nopeasti, onko tullut helikoptereita. Ei, aviation. Demoni. Starfighter. Joo, Starfighterin tämä demoni tullut. Näihin tohtorilla ei ole paljon vielä mahdollisuuksia, että niitä joskus sitten tulevaisuudessa katsellaan, jos vaan on mahdollista. G91 on tullut Saksalle premiumiin. Sinänsä kiva. Mutta tota, tää on taas uusi tämmönen lasti. Nyt kun tää on tehty tällä, niin miksi mä voisin siirtää tästä? Mä voisin siirtää ton toho ja ton toho ja tehdä oman tommosten, missä olisi kaksi Nordia ja kaksi AMia. Et tässä olisi kiva, jos pystyt tekemään sekoituksia itse. Mutta tota, anyway. Nordea.
Saa vaan 2. Ilmaohjuksia, ilmasta ilmaa 4. Että on vähän enemmän niinku vaihtoehtoja, mutta vähemmän kuitenkin. Eli ihan paskaa. Tääkin on Nordea 4. Niin tota, miksi mä en voi siirtää, no anyway, ehkä se voi olla, että se on menossa siihen, että pian pystyy semmoista tekemään. Katsotaan sitten, onko tullut helikoptereita, ei, Venäjälle, ei, lentokoneita, no tietenkin Starfightereita, tullut SU-7 Bravo, on tullut ainoastaan. Great Return. Oho. Schmittar. Ja Phantomi. Ok. Helikoptereita. Nee. Ai mä saisin ostaa ton. Täytyy ostaa se joku päivä. Japanille onkin sitten tullut YKK 4 uutta helikopteria. Täällä on amerikkalainen. Joo. Just joo. Aviation puolessa ja varmaan joku uusi Mitsubishi taas. Starfighter, joo. Kiina. Sekin on saanut Sabre nyt sitten. Starfighter. Mikä tää on? Mikä toi maa? Kai se vaan sitten on Kiinan lippu. Ja toinen Starfighteri. Max speed 2317 kilsaa tunnissa. Huhhuh. Vetää niinku 2 markkaa melkein. 2 makkia. Joo. Niin täältä piti vielä katsoa. Helikoptereita Italialle, ei aviationia. F-10-4S, ok, Ranskalle. Ranskallekin saisi tulla joku semmoinen keski... Tästä välistä puuttuu niin kuin joku hyvä kone. Mirage 3C. Se voisi olla mielenkiintoinen. Onko tullut helikoptereita? Ei. Ruotsilla nyt ei ole helikoptereita vielä, mutta katsotaan aviationi. Ihme, että ei ole tullut tänne mitään. Alright. Käydään testaa tota radalla. Mä haluan kokeilla sitä tätä. Ampuuko se tosiaan 4? Mitä se lupasi? 14 oli tässä. Siinä ruottalaisessa oli 20 jotain. Tää on ihan tämmönen perus israelilaisen vehkeen näköinen. Ihan nätti jo. 2 3 4, 5. YKK, 5, 6. No ei tässä nyt kyllä mitään 14 ammusta ammuttu. Vai laskinko mä väärin? Restart. Yksi. Kaksi. Kolme. 4, 5, 6, 7. Sitten alkaa tää järkyttävä lataus.
nyt kun se on ladannut, niin tiedättekö mitä? Se on ladannut vaan yhden. Noin. Taas odotetaan sama saatanan syntinen vuosi. Tähän ampuu vähän vinoa. Nyt ampu suoraan. Aikaisemmin ampu vinoa. Ei tää nyt mikään kauhean tarkka, että luulis nyt, että... Israelilaiset pystyis tekemään vähän tarkempaa tavaraa. Ihan mukavasti liikkuu. Hyvä liikkuvuus. Tykkitorni liikkuu tosi mukavasti. Joo. Hieno vehje on. Mutta tosiaan toi on niin kuin ärsyttävä. Se sama kuin se ranskalaisissa, että se... Se on se 7-9 laukausta ja se oli sitten siinä. Ja. Sitten odotetaan valovuosi. Kokeillaan nyt vielä toi M48 Superi. Ainakin tää lähtee hätäisemmin eteenpäin. Kyllä tää liikkuu paljon paremmin taaksekin päin. Joo. Positiivista. Tässä on stabilisori, stabilaatio. Done. Pikkusen nopeampaa saisi oikeasti ladat. Ei ihan on niin. Kaulaa mä yritinkin aika... Tää on tarkka vehje. Mut ei se sitä kerrasta tappanut. Kaksi kertaa joutunut jokaista ampuu. Aha, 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 aha. Missä se on se ilmatorjunta? Tuo. Damn. Damn woman. Ah, niin täällä on nää blade armorit, eli mikä se nyt sitten on se. Tämähän se pahin vastus. Oho. Kenttä tyhjennetty. Tää vaikuttaa hyvältä. No, te tiedätte mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että seuraavina päivinä tässä tullaan varmaan Hero Perstin ja Artistassa Maanin kanssa. Niin grindaa näitä ja pojat on varmaan tietenkin grindannut jo tämän, vaikka minä olen kerinnytkään, jos aloittaakaan. Ja
niillä sitten jatketaan ja kokeillaan ja testataan. Jos näistä jotain näistä uusista tuli mieleen, mitä eritoten haluaisitte, että testaisin, mikä tietenkin siihen liittyen, että oikeasti pystyn sitä testaamaan, eli mulla on mahdollisuus esimerkiksi, niin kun, vaikka se kuinka olisi kiva testata, munkin mielestäni, munkin tekisi mieli testata tätä Stripforden, niin eihän mä sitä pysty testaamaan. Mulla on tää koko saatana, anteeksi, koko Hellaan koko tie käymättä, eli ei pysty tuota testaamaan, että siihen näkökulmaan nähdä. Mutta kiitoksia ja palataan pian astialle taas. Tässä tämmöinen pieni nopeamuotoinen päivitys, mitä on tullut. Laivoja en edes käynyt enkä käy, mutta katsotaan niitä sitten joskus toista. Kiitoksia ja nähdään taas pian. Se on moi.